Noniin. Eli TV käy, kamerat käy, selostus alkaa. Mitä sä oot? Lasse Pekkala Cliffhanger aikoo valloittaa Oriveden Tuhnuvuoren. Hän on käynyt 4K:n kovan koulun. Apuvälineenä pelkästään kovan koulun ainut apuväline. Kova K-possu. Sieltä Lasse lähtee matkalle. Onko vaara? Lumivyöryvaara! Lumivyöryvaara! Lasse etsii jalansijaa. Kossupullo on apuvälineenä verraton. Lumivyöryvaara! Lasse on Tuhnuvuoren päällä! Sinne hän jättää arvokkaan välineensä ja nyt hän esittää voiton tanssin. Tippumisvaara! Hyvä Lasse, se oli hieno suoritus. Huudat sieltä nyt jotain. Tuhnuvuoren täyttymään! Suomen niemellä! Suomen kielellä! Olet jotain sanottavaa, kun sä oot vallottanut Tuhnuvuoren? Äijät huutaa olla perkele. Tuhnuvuori. Kova paikka.